tuossa ajatellut. Kilometri tehtyä. Onko se 57 ringi? Mä täällä täysin. Mitä se jotain? Pani se Se on kiva matka. Mutta eikö se sitä varten täällä ole? Tai se poksatti. Poksauttelemassa. Jos se harjoitusosasto haluaisitte pahasta, niin sitten. Mutta ei. Ei se nyt. Siis vähemmän se kipuilee, kun se ei siinä... Juhuu!